Opel laajensi hiljattain tila-automallistoaan. Vanhan Zafiran yläpuolelle tuli tämä uusi Zafira Tourer. Tämä on huomattavasti suurempi kuin se aikaisempi. Pituuttakin on noin parikymmentä senttiä enemmän. Uutta on myös tuo keulan ilme. Se tulee olemaan Opelin uusi merkki-ilme lähivuosille. Autossa ollut 165 hevosvoimainen ja samalla mallistun tehokkain dieselmoottori kuljettaa Zafiraa melko vaivattomasti. Automaattivaihteisto vaihtaa melko hitaasti, mikä tuntuu viiveenä kiihdytyksessä. Koeajolenkillä Zafira kulutti 6,4 litraa, mikä on vaihteiston toimintahuomioiden vielä kohtuullista. Ajattavuudeltaan tämä uusi Zafira on kyllä hyvinkin onnistunut. Ohjauksen tuntuma on hyvä, alusta on viitetty silleen sopivan mukavaksi. Ja aivan pientä sivutuuliherkkyyttä lukuun ottamatta tämä myös menee suoraan, mikä matka-ajon kannalta ei ole ollenkaan hassumpi juttu. Tällaisen auton ostajalle varmasti tärkeintä on se, mitä lopulta löytyi tältä peltien alta. Tavarankuljusasennossa tässä uudessa isossa Zafirassa on varsin mukavasti tilaa. Ja kuten ennenkin, tältä mattojen alta löytyvät ne lisäpenkit. Näiden käyttö on edelleen varsin helppoa. Lenkit tuolta kulmasta ylös ja ei muuta kuin penkit paikalle. Ja samalla kun auton pituus on kasvanut, myös tavaroille näiden lisäpenkkien taakse jää aiempaa enemmän tilaa. Kaikkiaan Zafiran parasta antia on varmastikin tämä keskipenkki. Tätä on erittäin helppo muunnella. Kaikilla näillä kolmella istuinrivillä on muun muassa omat pituussäädöt. Tilaa on kolmelle varsin mukavasti. Niin hartiatilaa, jalkatilaa kuin tätä pääntilaakin. Ja tosiaan tämä taipuu hyvinkin monennäköiseen muotoon. Lisävarusteena tähän saa muun muassa tällaisen lounge-paketin, jolla tänne saa loihdittua kahdelle varsin edustusluokkaiset tilat. Kyllä tässä nyt matkustaisi. Jos taakse vaikka tällä tavoin saakin aika ruhtinaallisesti tilaa, niin näitä muuntelumahdollisuuksiahan tässä kyllä riittää. Ne vain vaativat pientä askartelua. Mut kaikkien näiden penkkijärjestelmien käyttö on kyllä varsin helppoa. Ja tehty sillä tavalla myöskin ihmisystävälliseksi. Mutta mennäänpä tänne takapenkille. Tämä on tosiaankin tehty vain lapsille, aikuisia tänne ei kehtaa pyytää. Ja eikä tänne lapsiakaan saa mahtumaan, elleivät keskirivin istujat hieman tingin jalkatilastaan. Esimerkiksi tässä tilanteessa täällä istuttaisiin aivan polvet suussa ja tällainenkin hieman tavallista lyhyempi kaveri ei tänne jalkoinensa mahtuisi. Kaupunkiajossa Zafiraa on varsin helppo ajaa. Näkyvyys autosta ulos on hyvä. Meluntorjunnassa on onnistuttu niin kaupunkiajossa kuin maantielläkin. Zafiran varustelu on etenkin kosmomalleissa hyvää. Tämä uusi iso Zafira on aika hyvä lisä Opelin mallistoon kilpailtaessa muun muassa Volkswagen Tourania ja Fordin Grand C-Maxia vastaan. Ajattavuus on varsin hyvä ja tuo keskirivin tilankäyttö on kyllä aika mainio, mutta sitten vastaavasti tuonne takimmaiselle penkkiriville on todella hankalaa kivuta. Mutta kyllä, tässä luokassa on paljon huonompia esityksiä nähty kuin tämä on.